joskus välillä, kun tulee semmoinen päivä, että ostaa eineksiä, kun ei jaksa tehdä ruokaa, niin ne metalliastiat, koska nehän on siis metallijätettä varmaankin. Folio. Mä oon pohtinut kananmunan kuoria, koska mä kuulin, että niistä ei voi tehdä biojätettä tai siis bioenergiaa, ne pitäisi laittaa sekajätteeseen ja mä laitan ne monta kertaa biojätteeseen. Ehkä sellainen kissan märkäruoka pussista, kun repääsee sen päällisen pois, niin se meinaa eksyä ihan sekajätteeseen, vaikka se taitaisi kuulua muovin sekaan. Ehkä ennen jotkut juomalasit ja tämmöiset, mutta kyllä mä nyt sen tiedän, että ei kuulu enää muuta kuin sekajätteisiin. Kyllä varmaan noita muovipakkauksia saattaa välillä mennä ihan tuohon normiroskikseen. Sitä muovijätettä on yllättävän paljon kaikessa. No ehkä haastavin on aina se tunnistaa, onko muovia vai ei. Että se rutistustesti on sellainen, mitä sitten käytän, että palautuuko vai eikö. Että Kyllä siis joskus nuo kynsilakat on kyllä ollut semmoinen, että ei ole edes ajatellut aikoinaan. Niissä ei ole mitään merkkiä, että ne on mitään vaarallista jätettä, mutta sitten on ihan vaan joskus kuullut, että ne on. Mutta apua, mä oon kyllä heittänyt niitä menemään. Niin. Saattaa joku muovikääre niin kuin olla menossa sinne sekajätteeseen. No välillä meinaa mennä jotain biojätettä, jos ei jaksa jotain purkkia hinkata niin tyhjäksi.